Aivan loistavaa päivää kaikille ja tällä kertaa me taas pelaillaan vähän Minecraftia. Tällä kertaa on Nameless Feed the Beastia ja pitää sanoa, että paljon on muuttunut tätä vaikka tuolta. Eli timanttia on näin paljon ja sit meillä on kaksi iridium orea, kaksi iridium platea ja kaksi iridium ingottia. Ja meillä on materfabrikaattori, joka tuottaa U-materiaa, mutta todella hitaasti, mutta se nyt ei haittaa. Nimittäin mulla ei ole silikonselle, millä tähän lisää noita, eikö siis noita solaripaneeleita korjaa. Sitten tosta puuttuu noin. Ne me jäähä. Ja sitten, niin varmaan huomata tästä juoksusta. Kyllä, mulla on Quantum Leggingsit, Quantum Helmetti ja tähän tuli, me vaihtiin tohon, mikä tää on, sanokaapas nyt. Ultimate Minecraft, siis vaihtiin Minecraftista Ultimateen, niin täällä on Advanced Electric Jetpack, mihin mahtuu todella paljon energiaa, mikä on parempi kuin normaali. Ja sitten mulla on myös Power Tool, ja mulla on tässä sillä, että tätä ampuu plasmapalloja. Mä voin vaikka näyttää, mitä tätä tehdä. Eli tää oli näin periaatteessa simppeli tehdä, mutta tähän pitää lisätä noita kaikkea vähän niinku enchantteja kodissa, niin sellaisia niinku tähän. Tästä on niinku ihan kätevä mun mielestä. Ja sitten mä oon auttanut vähän tekemään Tomcraftia täällä. Mä en kyllä tosi tiedä, missä mun Tomcraft-kirja on tällä hetkellä. Voitaisiin tässä käydä nopea tsekkaamassa, että missä se menee. Aha, tuli tota. Ja sitten mä vaihoin ton, koska täällä tapahtui pieni räjähdys, niin mä joudun sen korjaamaan. Niin tota, missäkään. Niin, ja sitten Tume teki mulle näitä Wand of Equal Trade. Näitä, kun mä pyysin sitä tekemään, niin se teki pari pientä hintaa vastaan. Niin on niinku periaatteessa silleen, että niin voi vaihtaa blokkeja periaatteessa maahan. Ja, missäkään se mun Tomcraft-kirja menee? Täällä on mun toinen power-hanska. Laitan sitten se tonne. Noin. Niin. Ja periaatteessa tässä jaksossa mä päätin vaan näyttää niinku mitä tänne on tapahtunut lisää. Ei periaatteessa hirveesti muuta uutta, paitsi, no. Nämä uunit, mutta ei muuta. Niin, mä ajattelin, että mäpä näytän tässä jaksossa vähän noita muitten mestoja, miltä täällä näyttää muitten mestat, niin mennäänpä Nexukseen. Ja sitten hypätäänpä vaikka Tube-mestan, ootte nähnyt. Käydäänpä nelivarpaan mestan siellä esittelyllä. Saatte nähdä tän Minecraft Proon, eli nelivarpaa mestan. Mä en uskalla koskea mihinkään, ettei mitään pamaha. Mä en nimittäin tiedä yhtään, mitä tää on. Mikäs armori sä oot? Nanosuitti. Boots of Traveler. Protection IV. Haste 3. Repair 3. Featherfallin 3. Ihan kiva. Kelpaisi. Sitten mä en uskalla näihin edes koskea. Mitä tuolla on? Tollasta varaa. Hetkinen, mikäs toi oli? Locked. Okei, saakohan noit itse niinku lukituks? Kätevä. Niin tämmönen mesta on nelivarpaalla. Eli sillä Nameless Craftin omistajalla ja mennään takaisin Nexukseen, me vaihtaa vaikka, tai käydään vaikka Miguliksen mestassa sitten. Eli tosta Migulis. Ja, tota millä meininki täällä. Tää on kans toinen Minecraft Pro. Eli, tää on joku ihme yksikö. Ja, voidaan käydä tästä hetkonen, mä haluan näyttää teille tuo Miguliksen hieno tietokone. Silloin tommonen. Mä en kyllä tiedä, miten toi toimi. Ja, okei, no täällä ei oikeastaan ole mitään. Sitten täällä on jotain tän ihme juttuja, kun mä näin tän, niin mä olin niinku sille, että mitä? Mitä tää on mahdollista? Mikä toi on? Noin pieni junk loaderi, vähän siisti. Niin, tämmönen. Aika, olin sanomassa perus, mutta ei tää nyt perus oo. Aika crazy setti. Ja, sitten mennään käymään. Okei, ei kaivuu, sinne me ei haluta. Missäköhän tää oli tää? No mennään kaivuun siihen sitten. Siitä Nexukseen. Okei, toimii mitä tälleenkin. Sitten käydään vaikka taikasoppa. Ja siellä on taikasopan luona, missä asuu TGL. Ja Aini ja nelivarpaan meistä asuu toi Mihaki. Tänne nyt ei ole hirveästi mitään rakenneltu, paitsi Advanced Solar Paneeli, mikä on kaikki täynnä. Näitte mitä sä tehdä toi Matter-fabrikaattori näitte äijä.
Näin nimittäin näköjään riittää poveri täällä. Ihan kivasti. Ja sitten käydään vielä viimeisen luona, elikkä Tume. Tume J. Te ootte varmaan tai jo nähnyt, mutta käydään nyt täällä silti. Eli tällaista. Mitenköhän tuo Tumen Towncraft miestä on? Mä haluan käydä nopea tsekka. Jaha. Tämmönen miestä. Ihan kiva. Aika hauska. Käydään vielä nopeasti täällä Tumen mestassa. Ja silleen, mulla on tässä hyviä ideoita, mitä mä tuun tekemään tulevaisuudessa. Ja sille Tumallakin on täällä tässä varmaan Matteri Fabricator. Kyllä. 9 U-Matteri. Niin tota, mulla on sellainen idea, mitä mä tuun tekemään tulevaisuudessa täällä. Ja seuraavassa jaksossa, mutta tota, tää nyt oli tällä vähän lyhyempi. Mä vaan ajattelin, että mä voisin vähän update teitä ja kertoa, missä mennään. Ja silleen, otetaan tästä toi palikka tosta. Sinnelles. Ai se meni siihen. Sinnelleen. Niin tota, tämmönen jakso. Toivottavasti piditte, ja jos piditte, niin muistakaa heittää tykkäystä ja silleen, niin lisää on tulossa ja tota, niin. Ja noi puut mä sain muuten Mikulikselta. Sitten ihmettelin, mitä mulla on niin paljon. Niin tota, tehdään ensi jaksossa vaikka jotain vähän säädetään näille iridumeilla ja silleen, ja toivottavasti piditte, jos vaan morjes tästä hevetällä. Mä näytän teille mun uudeskin. Eikö se ole hieno? Kyllä. Joo, mutta toivottavasti piditte, jos vaan morjes.